No niin, ehkä me voidaan sitten aloitella. Kello on 10 yli. Eli jos kuuluu huonosti, niin täällä on paljon etulivissä paikkoja, mihin voisit tulla. Ja tosiaan mä tuun kertomaan teille DNA-tekniikoista ja miten niitä käytetään ruokaturvallisuudessa. Ja DNA-tekniikoista nyt keskityn siis PCR:ään, ja teillä varmaan on geenikurssilla ollut. Ja sitten kerron vielä Next Generation Sequencingista, eli NGS:stä. Sitten vielä lyhyesti, joka on tämmöinen uudempi teknologia. Et siitä nyt ei välttämättä tarvitse kaikkea ymmärtää perijuuri, mutta pääsette kiinni siihen, että miten tekniikka menee nopeasti eteenpäin ja uusia tämmöisiä sovelluksia saa koko aika. Ja tässä on tämän mun esityksen sisältö, eli ensin lyhyesti esittäneen itseni ja sekä edustamani yrityksen, eli Thermo Fisher Scientificin, sitten kertaillaan ihan lyhyesti DNA-rakennetta ja tuota PCR-tekniikan perusteita, mitkä teille toivon mukaan on jo kuitenkin jo jollain tavalla tuttuja. Sitten kerron vähän, miten näitä PCR-menetelmää käytetään tuossa ruokaturvallisuudessa. Sitten siirrytään tuohon NGS-teknologiaan ja sitten vielä, miten sitä ruokaturvallisuudessa myös hyödynnetään. Ja tämä NGS-osuus on sellainen, joka mun kollegan piti tulla alun perin tänne mun kanssa, mutta ei työkiireiden takia päässytkään, niin mä esitän nyt hänen slaiditsi tässä. Ja ehkä toivottavasti osaa myös vastata johonkin kysymyksiin. Ja sitten toivottavasti jää vielä aikaa teillekin esittää kysymyksiä. Eli ensin lyhyesti itsestäni, eli mun nimi on Niina Wikstrand ja tosiaan olen asunut tässä ihan tuossa Tapiolassa koko nuoruuteni, käynyt Etelä-Tapiolan lukion. Ja sitten jäin pisteestä, ettei mennyt valtsikkaa, vaan meninkin lukemaan biologiaa. Ja, eli aloitin tuolla Helsingin yliopistossa ihan filosofian maisteriopinnot tuossa biologian koulutusohjelmassa ja sitten siellä erikoistuin yleiseen mikrobiologiaan. Ja sitten siellä pystyi sitten vielä valitsemaan tarkemmin, mitä haluaa yleisessä mikrobiologiassa opiskella ja mihin haluaa niin erikoistua. Ja mulla se oli sitten biotekniikka ja molekyylimikrobiologia. Ja työurasta lyhyesti sen verran, että silloin heti valmistumisen jälkeen oli tämmöisiä lyhyempiä pätkiä. Kahteen kertaa Helsingin yliopistossa ja sitten tuolla THL:ssä, eli joka siihen aikaan oli vielä Kansanterveyslaitos. Ja sitten oli myös vuoden tuolla Suomen Punaisen Ristin veripalvelun kudostyypitysosastolla. Ja sitten sen jälkeen aloitin tuollaisessa yrityksessä kuin Ipsat Therapies, joka oli tämmöinen startup-yritys tuossa 2000-luvun alussa. Siellä oikeastaan olin sen ihan alkuhetkistä ihan loppuhetkiin asti. Eli 2009 se lopetti toimintansa, koska ei enää saatu rahoitusta siihen. Ja siellä olin tosiaan ensin tuotekehityksessä ja sitten viimeiset kuukaudet olin siellä laadunvalvontalaboratoriota vetämässä. Ja sitten tosiaan 2009 siirryin Fintzymesiin ja ehdin olla 2 kuukautta Fintzymesissä töissä, kun Thermo Fisher Scientific osti Fintzymesin ja siirryin sitten sen yrityskaupan myötä Thermon palvelukseen. Ja Fintzymesistä voisin sen verran kertoa, että sehän toimi tuossa Keilaniemessä, Keilarannassa oli toimipiste ja perustajat oli 3 kaveria, jotka opiskeli TKK:ssa tässä Otaniemessä ja 2 heistä osallistui tällaiseen tehdaskurssiin. Ja tämän tehdaskurssin yksi lopputehtävä oli suunnitella tehdas. Ja he sitten teki sen ryhmätyönä ja teki entsyymitehtaan sen työn piirissä. Ja sitten sen kurssin jälkeen niin heille heräsi sellainen ajatus, että voisiko tästä tulla ihan oikea tehdas. Ja siitä lähti se idea, että he perusti sitten Fintzymesin vielä tämän 3. kaverin kanssa. Ja tosiaan ensin valmisti just näitä PCR:ssä tarvittavia entsyymejä, tai niin kuin, kuten se DNA-polymeraasi. Ja sitä tuotekehitystä ja tuotantoa pystytti Suomeen. Ja sitten tosiaan 2009 tekivät elämänsä kaupat, kun myivät sen Thermolle koko yrityksen. Ja itse tosiaan aloitin tuotekehityksessä ja olin just kehittelemässä näitä ruokaturvallisuuteen suunniteltuja PCR-kittejä. Ja sitten 2 vuotta sitten siirryin tuonne laadunvarmistuspuolelle. Eli samoja tuotteita, kun olen valmistanut, niin nyt varmistan, että niiden laatu on asianmukaista ennen kuin ne vapautetaan myyntiin. Ja tosiaan noudatetaan ISO 9001-standardia, koska nämä meidän tuotteet ei ole tämmöisiä lääkinnällisiä valmisteita, että siinä mielessä päästään vähän kevyemmillä vaatimuksilla kuin jos olisi kyse lääkinnällisestä
tai tästä tai... Yes. No sitten Thermo Fisher Scientificista ensin ihan yleisesti, että sehän on tämmöinen iso globaali toimija, jolla on toimipisteitä ympäri maailmaa joka paikassa ja valmistaa tieteellisiä lääkinnällisiä laitteita, reagensseja ja sitten niihin liittyviä kulutustavaroita. Ja tosiaan maailmanlaajuisesti 130 000 työntekijää. Ja sitten mulla on tässä vielä tästä Suomen Thermo Fisherista tämmöinen lyhyt kooste, eli kaksi toimipistettä on Joensuussa yksi ja Vantaalla toinen. Ja Joensuu on keskittynyt näihin nesteannostelijoihin, eli pipetteihin. Eli siellä sekä tehdään sitä pipettituotantoa, että sitten tehdään niitä pipetin kärkiä, joita menee tietenkin huimat määrät, kun ne on kertakäyttöisiä. Ja just tässä tämän COVID-epidemian aikana, niin nehän ihan niin kuin meinattiin repiä käsistä. Että siellä jo silloin suunniteltiin, että miten niitä voisi uudelleen käyttää. Että oli niin kova kysyntä. Ja sitten taas Vantaalla Koskella on meillä tämä toimipiste, että tuossa on kuvakin siitä meidän rakennuksesta, niin siellä on sitten tosiaan meitä on noin 600 työntekijää, kun taas Joensuussa 300. Ja sitten osaamista on tämmöinen niin kuin GARA, eli tämä on niin kuin Quality Assurance and Regulatory Affairs, siitä tulee GARA. Eli kun siellä tehdään paljon myös lääkinnällisiä laitteita, joissa tämmöiset vaatimukset niiden valmistuksen suhteen on tiukkoja, niin silloin pitää olla paljon henkilökuntaa varmistamassa sitä laatua ja myös sitä täytetään ne vaatimukset, mitä niille laitteille on asetettu. Ja sitten toinen osaamisalue on tämä tuotekehitys, eli tosi paljon työntekijöitä on tuotekehityksen parissa ja siihen on satsattu tuolla Vantaalla, että kehitellään just uusia tuotteita asiakkaiden tarpeiden mukaan. Ja tosiaan meillä on töissä hyvin erilaisella koulutustaustalla olevia ihmisiä ja hyvin erilaisia rooleja talossa. Eli on näitä eri aihealueen insinöörejä, sitten on luonnontieteitä, eli just biokemiaa, analyyttistä kemiaa, mikrobiologiaa, bioinformatiikkaa. Ja sitten tämmöistä enemmän siihen itse tuotanto- tai toimitusketjuun liittyvää operaatiot ja sitten laatu, markkinointi ja erilaiset tuote- ja tekninen tuki. Ja tämä on nimenomaan meillä siellä Vantaalla tietenkin on lähetetään eteenpäin meidän omat tuotteet maailmalle, mutta se on myös toimii välivarastona just, että moni tuote tulee ensin meille Vantaalle ja lähtee sitten siitä vasta asiakkaalle. Joo, mutta nyt päästään asiaan. Eli tässä nyt on yksi slaidi tästä DNA-rakenteesta vielä vähän sama asia eri muodossa esitettynä. Eli DNAhan on tämmöinen kaksoiskierrerakenne, jossa on kaksi eri juostetta, jotka on sitten keskenään kiinni vetysidoksilla näissä emäksissä. Ja vaan tietyt komplementaariset emäkset pystyy liittymään toisiinsa sillä vetysidoksilla. Eli adeniini ja tymiini muodostaa tämmöisen kaksi vetysidosta ja sitten guaniini ja sytosiini kolmen vetysidoksen. Ja sitten tässä vielä semmoinen, voin tässä kohtaa mainita, että tämä liittyy just tähän PCR-tekniikkaan, eli tavallaan näillä eri juosteilla on niin sanotusti eri suunta, eli jos se on se molekyyli pystyssä, niin yksi kulkee, niin sanotaan, että se kulkee 5,3 pilkkusuuntaan ja toinen taas 3,5 pilkkusuuntaan. Ja mitä nämä tarkoittaa, nämä numerot, niin ne liittyy näihin, kun tässä on tämä sokerifosfaatti, ketju, niin tämä sokeri on riboosi, jossa on 5 eri hiiltä ja sitten ne hiilet on numeroitu 1-5. Eli tämä 3 pilkku on se hiili, joka tässä toisessa juosteessa on täällä niin kuin esillä ja just siihen se polymeraasi liittää niitä uusia nukleotideja. Eli jos ei sillä ole sitä vapaata OH-ryhmää tuossa sokerissa, niin se ei pysty tekemään mitään. Ja sitten taas tässä toisessa suunnassa, niin se 3 pilkku pää onkin täällä niinku ylöspäin osoittamassa ja täällä on tämä fosfaatti. Eli tämmöinen, tähän palaan tuossa myöhemmin. No sitten päästään, mitä on PCR? No varmaan kaikki te tiedätte, että se tulee tuosta sanasta polymeraasi ketjureaktio, chain reaction. Ja se on siis kohdennettua DNA-monistamista. Ja sehän perustuu ihan näihin solun omiin mekanismeihin, millä perinnöllistä aineesta monistetaan.
Eli jokainen solu, kun jakaantuu, niin silloinhan ennen sitä jakaantumista niin pitää ensin kopioida se perinnöllinen materiaali DNA, jotta sitä sitten päätyy uusiin soluihin sama määrä kuin alun perinkin. Eli ihan näihin samoihin mekanismeihin se perustuu, mitä meidän jokaisessa solussakin tapahtuu. Ja se on tällä hetkellä molekyylibiologian tärkeimpiä menetelmiä, joilla on niitä sovellusalueita lukuisia just lääketieteessä, genetiikassa, biotekniikassa ja sitten myös niinku rikosteknisessä tutkimuksessa, kun varmaan tiedätte. Ja PCR:n keksi tämmöinen kaveri kuin Gary Mullis, amerikkalainen, ja toi kuva sen takia, että hän itse kertoo, että hän kertoi tätä tarinaa, että hän kun asui Kaliforniassa ja ajeli avoautollaan Kalifornian punamäntymetsissä ja näki, kuinka ne puut vilahteli ohi, niin siinä samalla hänellä tuli tämä ajatus tästä PCR:stä ja mihin niitä tämmöisiä lyhyitä DNA-pätkiä, joita hänen se firma, missä hän oli töissä, niin mitä niillä voisi tehdä. Ja en tiedä, onko totta, mutta tarina on hieno. Ja tosiaan sitten Gary Mullishan sai tästä Nobelin kemian palkinnon 1993. Ja sitten muutama vuosi sen jälkeen niin tämä yritys, missä hän oli, niin myi nämä PCR, tämän patentin, eli oikeudet Rochelle $300 miljoonalla. Että Gary itse taisi saada 10 000 dollarin bonuksen tästä keksinnöstä ja lopet rahat meni sitten hänen firmalle tai tälle, missä hän on töissä. Ja tässä nyt on vielä sitten listattuna erityyppisiä PCR-menetelmiä, joita on, eli niitä on lukuisia. Eli se perusidea, mikä on keksitty jo ajat sitten, niin siitä tulee koko ajan markkinoille uusia sovelluksia. Et tässä nyt en todellakaan lähde näitä perkaamaan sen enempää, että voitaisiin käyttää päivä jo näihin, mutta kerron tuosta perinteisestä PCR:stä ja sitten tuosta real-time, eli kvantitatiivisesta PCR:stä lyhyesti. Ja tässä on nyt vielä koostettuna, että mitä tarvitaan, jos halutaan tehdä PCR-reaktio. Jos meillä on koeputki, niin mitä sinne pitää laittaa, että voidaan monistaa DNAta. No ensin tarvitaan vesi, koska tämmöiset biologiset reaktiot tapahtuu aina nesteessä, eli siellä on vettä. Ja sitten tarvitaan suoloja, ihan tuo polymeraasientsyymi tarvitsee niin toimintaan tiettyjä suoloja. Ja sitten tarvitaan sellaista vielä puskuroivaa kapasiteettia, joka pitää sitä pH:ta siellä reaktiossa samana, että se ei lähde kauheasti muuttumaan. Sitten sinne tarvitaan tietenkin se monistettava DNA, eli mitä halutaan monistaa. Polymeraasika ei pysty tyhjästä ruveta tekemään mitään, vaan se tarvii sen mallin. Eli se voisi olla joko ruuasta, kasvista, eläimestä, bakteereista, mistä vaan, mutta DNA, se kohde DNA tarvitaan. Sitten tosiaan tarvitaan se itse, joka tekee sen työn, eli tämä DNA-polymeraasientsyymi. Ja sehän, koska tässä PCR:ssä käydään hyvin kuumissa lämpötiloissa, niin sen polymeraasilta vaaditaan silloin lämmön kestävyyttä. Ja senpä takia näitä käytössä olevat on monet niin eristetty alun perin kuumista lähteistä esiintyvistä bakteereista. Koska niillä se polymeraasientsyymi on sellainen, että se pystyy toimimaan myös vaikka kiehuvassa vedessä. Kun taas meidän ihmisen polymeraasihan denaturoituisi saman tien. Ja silloin alun perin, kun Gary Mullis tätä PCR:ää testailikin, niin hän joutuikin lisäämään sinne reaktioon joka kuumakäsittelyn jälkeen aina lisää sitä polymeraasia. Koska silloin ei vielä ollut tarjolla tällaisia kuumakestäviä. No sitten tarvitaan vielä tietenkin niitä rakennuspalikoita, niitä nukleotideja, joita polymeraasi sitten lisää siihen tehdäkseen sen vastinjuosteen. Ja sitten tarvitaan vielä niin sanotut PCR-alukkeet tai primerit puhutaan. Eli ne suunnitellaan sen mukaan, että mitä kohdealue, DNA-aluetta halutaan monistaa. Eli jos on tietty pätkä, mikä halutaan jostain geenistä esimerkiksi monistaa, niin sieltä alku- ja loppupäästä valitaan ne sekvenssit. Ja niille tilataan sitten nuo alukkeet. Ne on ihan siis kaupallisia tekijöitä, joille vaan lähetetään sekvenssi, että haluan tällaisen sekvenssin. Ja sitten ne valmistaa sen ja lähettää sen takaisin koeputkessa ja sitten sitä voi käyttää. Ja tosiaan ne aina sitten sen mukaan, mitä halutaan monistaa, niin suunnitellaan sitten vartavasten sitä varten. Eli sitten kun nämä tarvittavat komponentit on siellä putkessa, niin voidaan aloittaa se itse PCR. Senkin Gary Mullis teki alun perin niin, että oli vain lämpöhauteita ja kello. Ja sitten hän siirteli sitä putkea lämpöhauteesta toiseen. Mutta nykyään siihen on laite, eli ei tarvitse laittaa kuin putki laitteeseen ja laite tekee sitten sen, mitä se on ohjeistettu tekemään. Eli
siirtämään tai tekemään lämpötilasyklausta. Eli silloin ennestään tai ennalta määritetty, että mitä lämpötiloja se, missä lämpötilassa se käy ja kuinka monta sykliä, eli kuinka monta kertaa se aloittaa alusta sen. Ja tässä vielä se DNA-monistuminen, eli sehän on eksponentiaalista se kasvu. Eli tässä oranssilla on ensin esitetty yksi sykli, että tässä nyt on, tämä edustaa yhtä kappaletta sitä monistettavaa DNAta. Eli ensin mennään hyvin lämpimään lämpötilaan, jolloin ne juosteet, ne vetysidokset hajoaa, ne eroaa toisistaan ne juosteet. Sen jälkeen lämpötilaa lasketaan, että ne alukkeet pystyy kiinnittymään niille alueille, mihin ne on suunniteltu. Sen jälkeen lämpötilaa vähän nostetaan ja silloin tapahtuu, polymeraasi tekee sen oman työnsä, eli syntetisoi sitten tämän pätkän loppuun tästä palasta. Sen jälkeen on jo kaksi kappaletta reaktiossa. Ja sitten tämä sama toistetaan ja sitten on 4 ja sitten on 8 ja 16 ja niin edelleen. Eli tässä nyt on ihan matematiikkaa, eli jos sitten tekee 20 sykliä tämmöistä, niin se on jo teoreettisesti 1 000 000 kappaletta. Ja sitten siitä kun jatkaa 50, niin ollaan jo todella isoissa määrissä sitä PCR-tuotetta, mitä on saatu aikaan. No miten sitten, miten me voidaan havaita, että onko siellä monistunut jotain siellä koeputkessa? Niin perinteinen menetelmä on tämmöinen, puhutaan endpoint PCR:ssä, eli tehdään se reaktio ja selkeä sen putkesta tehdään analyysi ja katsotaan, että onko siellä monistunut jotain. Ja se perinteinen menetelmä siihen on, että otetaan näistä putkista pieni näyte, joka sitten pipetillä laitetaan tällaiseen agaroosigeeliin. Ja tämä agaroosigeeli on sellainen kuin siivillä rakenne, jossa sitten molekyylit pystyy liikkumaan eri vauhtia riippuen siitä, minkä kokoisia ne on. Eli lähtötilanteessa kaikki on tässä samassa kohtaa, mutta sitten kun ne sähkökentässä liikkuu, niin nämä pienet molekyylit liikkuu nopeammin ja kulkee pidemmän matkan kuin sitten taas nämä isommat. Eli sitten kun tämä geeli on suoritettu, tämä geeliajo, niin sitten se geeli värjätään ja sitten UV-valossa pystytään näkemään ne juovat, eli ne kohdat siitä geelistä, missä on DNAta. Eli tässä on nyt ollut näytteet A, B, C, D, E, F. Ja kaikissa näkyy täällä hyvin tämmöinen iso DNA-näyte, joka on se alkuperäinen näyte, mistä on lähdetty liikkeelle monistamaan. Ja sitten täällä on aina yleensä mukana myös tällainen standardi, koko standardinäyte, jossa on tietyn kokoisia palasia DNAta. Ja sen perusteella voidaan sitten arvioida, että minkä kokoinen on se PCR-tuote. Eli niin kuin tässä nyt näkee, että näytteessä A ja D on monistunut tällainen yksi juova. Ja sen koon pystyy sitten arvioimaan tämän standardin avulla. Että nämä on nyt ollut niin kuin positiivisia, eli siellä on ollut sitä kohde-DNAta läsnä ja muissa ei. Ja tämän endpoint-PCRn heikkouksia on se, että se tulos on ensinnäkin aika niin kuin plus-miinus tulos. Että ei pystytä kauheasti sanoa, paljonko siellä oli lähtötilanteessa DNAta tai sitten sen monistumisen jälkeen. Mutta toisaalta sitten sen kokoa pystytään tosiaan arvioimaan tämän standardin avulla. Ei tosin nyt ihan eksaktisti, mutta kuitenkin. Ja sitten samoin tästä pystytään näkemään, jos on jotain epäspesifistä monistumista. Eli joskushan käy niin, että ne alukkeet ei olekaan ollut riittävän spesivejä, että ne monistaakin jotain myös jostain muusta kohtaa sitä DNAta, mitä ei ole niin kuin ajateltu tai haluttu. Eli täälläkin nyt ihan, jos tarkkaan katsoo, niin näkee, että on tuommoinen joku heikko juola. Niin sen pystyy tässä geelissä näkemään. Mutta kaiken kaikkiaan tämä on aika työläs ja vie hirveästi aikaa ja materiaaleja. Eli tästä ollaan kyllä siirtymässä sen takia pois. Toki tässäkin on tapahtunut vuosien mittaan kehitystä, että nyt on olemassa muun muassa tämmöinen tape station-laite, näitä muitakin, jossa tämä agaroosigeeli ajo tapahtuu vaan niin kuin miniatyyrimittakaavassa. Eli se voi olla joku sellainen pieni chippi tai sitten ihan todella kapea kapillaari, mutta siinä tapahtuu käytännössä tämä sama, mutta pienemmässä tilavuudessa. Ja sitten se laite suoraan tämmöisenä piikkenä jonottamaan ne DNA-fragmentit, mitä se sieltä detektoi. Ja sitten myös kun ajetaan standardinäyte, niin se pystyy myös niiden standardialueella kertomaan, minkä kokoisia ne on ollut ne sen näytteen fragmentit. Ja sitten se tekee siitä vielä tällaisen visuaalisemman, vähän niin kuin samannäköisen kuin tämä geeliajokin on, että on helpompi sitten näitä arvioida ja katsoa. Mutta sitten mennään tähän kvantitatiiviseen PCR:ään, josta myös siis käytetään tätä nimeä real-time PCR.
Eli siinä päästään sitten jo tästä niin kuin kvalitatiivisesti kvantitatiiviseen, että pystytään jollain tasolla myös sitä määrää arvioimaan. Ja siinä se on muuten samanlainen kuin muukin PCR-reaktio, mutta siellä on mukana myös tämmöinen koetin. Ja se suunnitellaan siis aina siten, että se pystyy sitoutumaan siihen monistuvaan DNA-pätkään, mitä on siellä PCR:ssä monistetaan. Eli täällä nyt näkee tämä oranssi ja vihreä niitä alukkeita, niin sitten täällä on myös tämmöinen koetin, joka sitoutuu sitten tähän vastinjuosteen tai komplementaariseen sekvenssiinsä. Ja tähän koettimeen on sitten kiinnitetty tämmöinen fluorisoiva leima. Ja silloin kun se koetin on ehjä ja vapaana liuoksessa ehjänä tai kiinni tuossa tässä kohdesekvenssissä, niin siinä on samassa koettimessa on hyvin lähellä myös tämmöinen niin sanottu vaimennin, joka imee tavallaan ne elektronit, jotka vapautuu ja estää sen, että se signaali ei vapautu mihinkään. Eli mitään signaalia ei siis silloin havaita. Mutta sitten kun polymeraasientsyymi rupeaa tekemään sitä uutta juostetta tässä, niin kun se menee tästä ohi, niin se samalla rikkoo tämän koettimen mennessään pois tieltä, eli että se pystyy jatkamaan tätä synteesiä. Ja silloin kun se koetin hajoaa, niin se leima irtoaa, tai ei ole enää tuon vaimentimen kanssa niin lähellä, ja sitten sitä signaalia vapautuu. Eli mitä enemmän siellä on ollut sitä PCR-tuotetta siellä reaktiossa, sitä enemmän se koetin pystyy sitoutumaan sinne siihen DNA-pätkään, mitä siellä monistetaan, ja sitä enemmän sitten sitä signaaliakin vapautuu, kun se sitä aina hajoaa sen polymeraasin toimesta. Eli me pystytään silloin näkemään suoraan, jos täällä on se signaalitaso reaktiossa ja täällä on sitten ne syklit, PCR-syklien määrät, niin tämä kertoo tämä signaali, fluorisoiva signaali aika tasan, tai samalla sen, että paljonko sitä DNA-juosta tai sitä PCR-tuotetta siellä monistetaan. Ja sitten jos meillä on joku sellainen standardinäyte, jossa me tiedetään, miten paljon siellä on sitä kohde-DNAta, ja ajetaan sitten eri määriä siitä PCR:ssä, niin sitten saadaan tällaisia erinäköisiä monistumiskäyriä. Eli ihan loogista on, että jos siellä on hyvin monta kopioita jo lähtötilanteessa, niin se signaali on voimakkaampaa kuin sitten jos siellä on vähemmän kopioita. Ja sitten tässä qPCR:ssä määritetään aina tämmöinen niin sanottu kynnysarvo, eli valitaan yksi semmoinen taso, johon verrataan, ja katsotaan, että millä syklillä se signaali menee siitä kynnysarvosta yli. Eli silloin se on niin sanottu CQ-arvo. Eli tietenkin näillä, missä on paljon kopioita, niin tämä CQ-arvo on pienempi. Eli se, niin kuin tarvitaan vähemmän syklejä, että saadaan sitä signaalia, kuin sitten pienillä kopiomäärillä. Ja sitten kun se plotataan niin, että otetaankin logaritmi tuosta noista kopiomääristä, ja sitten se CQ-arvo on täällä X-akselissa, niin saadaan Strömsössä saadaan tämmöinen, että R toiseen on 1, eli se on täysin lineaarinen. Ja sitten tästähän sitten, jos meillä on joku tuntematon näyte, joka me ajetaan PCR, tuossa qPCR, se saadaan, että se ylittää tämän kynnysarvon CQlla vaikka 25, niin silloin tämän standardisuoran avulla sit pystytään sit laskemaan, että paljon siellä on niitä kopioita ollut alun perin. Tosin tässä niin kuin ruokaturvallisuudessa niin ei olla niinkään kiinnostuneita tästä kvantitatiivisesta ominaisuudesta. Mutta se, että kuitenkin nähdään tuo signaali tuolla lailla siinä laitteessa, niin se on se, mitä asiakas haluaa, koska se on helppoa. No sitten vielä lopuksi tästä, että miten nämä alukkeet ja koettimet suunnitellaan. Eli minulla on tässä kuvassa esimerkkiä, että tässä on E. colin eri serotyyppien DNA-sekvenssejä, joita on niin kuin geenipankista koottu, ja sitten ne on linjattu semmoisella ohjelmistolla näin, että samat sekvenssit on niin kuin allekkain. Eli täällä ihan ylimpänä on tämmöinen tämä E. coli O157H7 alatyyppi, ja sitten nämä kaikki muut, jos ne on sama emäs kuin täällä ylhäällä, niin on piste, ja sitten jos se poikkeaa, niin sitten siellä näkyy se, että mikä emäs se on. Ja tässä nyt halutaan, että nämä alukkeet ja koetin on sellaisella alueella, että kaikki sekvenssit on samoja kaikilla eri O157H7-serotyyppikannoilla. Tämä nyt on sinänsä huono esimerkki, kun nämähän on täysin samoja, täällä ei ole mitään eroa. Mutta on olemassa myös niin kuin sellaisia esimerkkejä, että samalla lajilla saattaa olla pieniä sekvenssieroja, koska bakteereissahan tapahtuu mutaatioita.
ja muutoksia. Et ei, ne, ei välttämättä, sama kanta ei välttämättä se sekvenssi ole täysin sataprosenttisesti sama kannasta toiseen. Mutta tässä tapauksessa tässä ei ole ollut ongelmaa, koska nämä on kaikki samat. Mutta sitten taas toisaalta halutaan suunnitella nämä alukkeet ja koete niin, että ne eroaisivat mahdollisimman paljon näistä lähisukuisista, tai tässä tapauksessa näistä muista serotyypeistä. Ja niin tämä koetin on esimerkiksi senkin takia valittu just täältä, missä on mahdollisimman paljon eri emäksiä kuin tässä kohdekannassa, jolloin se ei todennäköisesti pysty siinä PCR:ssä sitoutumaan siihen DNA:han, että tässä on niin paljon eroa. Eli tosiaan pyritään, että vaan ja ainoastaan se bakteerilaji, sillä on toi sekvenssi, miten nuo alukkeet on valittu. Ja tässä on aina nämä, niin kuin vähän kaksi näkökantaa. Toisaalta on tuo spesifisyys, eli että vain ne kohdebakteerilajit onnistuu. Että jos meillä on esimerkiksi E. colille on se, mitä halutaan onnistua, niin ei esimerkiksi joku Shigella-bakteeri ei onnistu. Eli puhutaan eksklusiivisuudesta, eli kyky ekskluudata kaikki sellaiset väärät, jotka ei saisi onnistua, eikä siis aiheuta väärää positiivista tulosta. Ja sitten toisaalta on sensitiivisyys, eli että kaikki ne kohdebakteerikannat monistuu. Eli ei ole sitten joku kanta, jossa onkin joku mutaatio ja se ei monistu, jolloin se on väärä negatiivinen. Ja siinä on sitten se inklusiivisuus, eli se pystyy kaikki ne kohdekannat monistamaan. Ja tosiaan nämä tähän yleensä ensin tehdään tämmöisiä linjauksia, sitten tilataan sieltä kaupasta nämä sekvenssit. Ja sitten ruvetaan tekemään ihan PCR-reaktioita ja testataan, että miten se käytännössä, että onko se niin kuin me ollaan oletettu. Sitten yleensä joo, mutta joissain tapauksissa sitten ollaan luultu, että on riittävästi eroa eikä olekaan. Sitten mennään takaisin läppärin ääreen ja uudelleen lähdetään suunnittelemaan. Ja nyt on toki sitten näitä bioinformatiikkatyökaluja, että meillä on nyt esimerkiksi ihan yksi ihminen, jonka päätyö on suunnitella vaan ihan bioinformatiikkatyökaluilla näitä. Eli me ei enää, tämä käsityövaihe on jäänyt vähän vähemmälle, että hänellä on vaan kunnon tietokone ja, niin kuin, ja sitten vaan sopivat parametrit ja ne kriteerit, millä hän etsii. Ja sitten tulee niin kuin, suoraan sieltä tietokone sanoo, että nämä on parhaat. Ja sitten päästään siihen, että tilataan ne vaan suoraan ja testataan. Eli tässäkin on tapahtunut huimaa edistystä. Ja tuossa oli vielä lyhyesti se, että yleensä PCR:stä lisätään sellainen positiivikontrolli, eli näyte, johon on lisätty sitä, mikä pitäisi monistua. Eli jos se, me tiedetään silloin, että jos se monistuu, niin sit se on onnistunut se ajo teknisesti, ettei ole vahingossa unohtunut vaikka DNA-puolempana se kokonaan pois, ja kaikki on negatiivista ja ollaan onnellisia, mutta se ei johtukin siitä, että se ei ole ollutkaan ok koko reaktio. Ja sitten taas toisaalta on aina negatiivikontrolli, johon sitten taas ei lisätä DNAta, ja sen pitää sitten olla negatiivinen sen tulos, eli ei saa monistua, koska voidaan olla varmoja, että ei ole tapahtunut mitään tämmöistä ristikontaminaatiota. Eli PCR, kun tehdään, niin mä mainitsin, että siellähän on niin kuin just 10 potenssiin 15 kopiotakin voi olla siinä putkessa, niin silloin, jos se väärässä kohtaa esimerkiksi se putki aukeaa, niin sitä on joka paikassa silloin sitä PCR-tuotetta. Ja se on todella iso ongelma on se, että sitten tulee näitä kontaminaatioasioita, eli kun joku tehdään sitä reaktiota, niin kuin koeputkessa, niin tai koeputkeen, niin sitten jostain ilmasta lentääkin sinne sitä PCR-tuotetta jostain. Ja silloin se aiheuttaa, että se on positiivinen, vaikka ei siellä on monistunut se itse haluttu pätkä, vaan se PCR-tuote. No sitten päästään tähän ruokatestaukseen, eli no miksi ruokaa testataan? No varmaan se on ihan selvää, että halutaan, että ruoka on kuluttajille turvallista ja toisaalta se vastaa sitä tuoteselostetta. Ja sitten myös se, että vältytään tällaisilta uutiseilta, mitä kuitenkin aika usein on. Eli tässä on esimerkiksi 150 ihmistä saanut salmonellan jostain ruokalinjaston, keskuskenttien ruokalinjastosta, kun salaatissa on ollut salmonella. Ja kun se on kylmä ruoka, jota ei lämmitetä, niin se ei myöskään sitten inaktivoidu, niin kuin monesti taas tämmöiset, jotka kypsennetään. Ja sitten on näitä, tämä EHEC on semmoinen enterohemoraaginen E. coli, eli just se O157H7 serotyyppi, mikä mulla oli äsken, niin se on esimerkiksi tämmöinen EHEC. Eli se aiheuttaa sitten tällaisia ihan pahimmillaan munuaisvaurioita ja verenvuotoja ja kaikkea, ja on tosiaan pikkulapsille ja vanhuksille niin jopa tappava. Niin just, jotta näiltä vältyttäisiin, niin sitten on myös lainsäädäntö
aika tiukkaa, eli ruoka, raakamateriaali ja lopputuote pitää testata. Eli ruoan valmistajan vastuulla on testata ja tehdä omavalvontatutkimusta. Ja sitten myös ne laboratoriot on ihan ruokaviraston valvomia ja hyväksymiä. Eli ei kuka tahansa voi vaan pistää labraa pystyyn ja sanoa, että tulos on, että täällä on ollut kaikki ok, vaan ruokavirasto sitten vielä valvoo sitä. Ja nämä PCR-tekniikan edut, että miksi niitä halutaan käyttöön, niin no se nopeus on tietenkin se tärkein. Eli se analyysitulos saadaan usein noin vuorokaudessa, kun se sitten perinteisillä muilla menetelmillä saattaa mennä kestää jopa yli viikon. Eli tässä on esimerkkinä Listeria-menetelmä. Eli PCR-menetelmällä niin ensin tehdään vaan semmoinen niin sanottu esirikastus, eli sitä ruokanäytettä pidetään. Seuraavassa slaidissa on siitä tarkemmin, mutta yritetään monistaa, että jos siellä on vaikka vain yksi listeriasolu siinä näytteessä, niin yritetään saada se vielä kasvamaan siitä, jolloin se on helpompi sitten tunnistaa. Ja sitten sen jälkeen vaan otetaan näyte, joka hajotetaan siitä, että ne solut, että saadaan se DNA ja sitten tehdään PCR. Mutta iso standardin mukainen menetelmä, tämmöinen virallinen, tämä niin kuin golden standard, niin se on tällainen viljelymenetelmä. Ja siinä on lukuisia vaiheita, joissa sitä bakteeria levitetään semmoiselle agarmaljalle ja pidetään yön yli ja kasvatetaan ja arvioidaan niitä maljoja ja taas tehdään uusia. Ja siihen saa sitten menemään viikko. Eli rahansäästöä tulee jo siinä, että työaika säästyy muuhun. Plus sitten, että jos on joku ruokaerä, joka odottaa kylmähuoneessa vapautusta, niin tässä se vapautetaan, västä voidaan lähettää eteenpäin päivässä, kun täällä se on sitten viikon siellä seisoo ja vie tilaa eikä saada muuta tavaraa sinne sisään. Toki se menetelmänähän PCR on kalliimpi kuin nuo perinteiset tämmöiset elatusainemaljatulokset tai niiden käyttö, mutta sitten se kuitenkin ehkä loppupeleissä kuitenkaan ero ei ole niin suuri, kun ottaa huomioon nämä kaikki kustannusvaikutukset. Sittenhän nämä hirveän helppokäyttöisiä, eli ne on niin viimeisen päälle suunniteltu ja optimoitu, eli se itse käyttäjällä ei jää enää juurikaan tarvitse mitään suurta asiantuntemusta tai olla mikään geenitekniikan guru. Eli tekee vaan just niin kuin ohje sanotaan, että ota näytö, laita tähän, pistä laitteeseen. Ja sitten se yleensä vielä ohjelmista kertoo suoraan plussalla ja miinuksella, että mikä oli tulos, että ei tarvitse osata tulkita itse PCR. Ja sittenhän nämä on tähän perinteiseen menetelmään verrattuna niin paljon yleensä luotettavimpia. Eli se spesifisyys ja sensitiivisyys on parempi. Ja tässä nyt on näitä meillä, tämä mitä itsekin on ollut kehittelemässä, on tämmöinen Suretect. Brändi ja niiden nämä tämmöiset PCR-menetelmät, jossa tuossa on listattuna nyt noita eri bakteereita, mitä ruoasta tutkitaan. Voisin laittaa tästä kiertää, jos te haluatte katsoa mitä tämä pitää sisällään. Eli tosiaan löytyy hyvin paljon erilaisille bakteereille. Ja nämä on nyt niitä, mitä lainsäädäntö just vaatii, että ruoasta pitää tutkia. Ja tuossa tosiaan on tuo laatikon sisältö, niin tässä on vielä mitä siellä on. Eli siellä on tämmöinen lyysisreagenssia sisältävä tämmöinen, puhutaan latasta, tämmöinen levy, missä on 96 tämmöistä kaivoa, missä on liuosta. Tämä on vähän erinäköinen, koska meillä on just nyt ollut tämmöinen tuoteparannus, eli on vähän muutettu tuota formaattia, missä noi, että ainekset on ihan samat, mutta ne on vähän erinäköisissä astioissa. Eli siellä on tämä, missä tapahtuu, mihin se näyte sieltä esirikastuspussista otetaan, sen jälkeen se käy semmoisen lämpökäsittelyn, missä ne solut hajoaa ja sitten se inaktivoidaan ne lyysit entsyymit, joita siinä käytetään. Sen jälkeen otetaan vaan näyte tänne PCR-putkeen. Ja siinä PCR-putki on siis sellainen, että siellä on kylmä kuivattuna kaikki ne reagenssit, mitä PCR tarvitaan, eli mitä mä näytin. Eli on ne alukkeet, koettimet, polymeraasi, nukleotidit, puskurit, apuaineet, kaikki. Eli vaan lisätään se näyte nesteenä, niin se liukenee. Ja siinä on kaikki. Sitten se laitetaan tuonne PCR-laitteeseen. Mulla on tässä vielä koottuna nämä eri vaiheet. Eli tosiaan lähdetään liikkeelle. Punnitaan 25 grammaa ruokaa ja laitetaan se tämmöiseen muovipussiin, missä on tämmöistä kasvatuslientä. Sitten on olemassa vielä tuommoinen laite, joka mössää sen ihan sekaisin sen ruoan ja tuohon nesteeseen. Sitten sitä pidetään lämpökaapissa 8-16 tuntia, ja sitten sen jälkeen otetaan, tässä on tämmöinen filteri tässä, jolla otetaan tuolta toiselta puolelta, että jos on niitä kaikkia ruokapartikkeleita ja muuta, niin ne ei tule mukaan, vaan ne jää tuohon toiselle puolelle. Otetaan näyte sieltä esirikastuspussista tuohon lyysausputkeen, sitten pidetään niitä putkia
ensin 37 asteessa 10 minuuttia ja sitten 5 minuuttia 95. Sen jälkeen näistä putkista otetaan 20 mikrolitraa näytettä näihin PCR-putkiin, joissa on siis kylmäkuivattuna ne kaikki reagenssit. Ja sitten se lataa ajoon. Ja tässä on nyt tämmöinen meidän, tai tällä hetkellä meidän tuotteiden kanssa käytettävä tämä riutaan PCR-laite. Sen jälkeen se ajo kestää sellaisen reilu tunnin, minkä jälkeen se ohjelmisto suoraan näyttää nämä monistuskäyrät myös, mutta myös tulkitsee, että onko se ollut se tulos, se positiivinen vai negatiivinen. Ja tietenkin ruokamaailmassa me toivotaan aina, että se on negatiivinen. Eli et ei ole monistunut mitään, eli siellä ei ole ollut mitään näistä patogeenisista, mitä tutkitaankin. Sitten tässä on vielä sellainen erikoinen juttu, että koska se virallinen menetelmä näiden patogeenien tutkimiseksi on ne isostandardin menetelmät, eli just ne työläät pitkät maljamenetelmät, niin ne joudutaan joka tapauksessa, jos tulee PCR:ssä positiivinen tulos, niin se joudutaan se sama näyte vielä tekemään kuitenkin sillä maljausmenetelmällä. Eli tämä PCR on tässä niinku se semmoinen screenausmenetelmä, koska kuitenkin häviävä pieni osa kaikista niistä näytteistä sisältää tämä ruokapatogeenia. Eli sehän on hyvin poikkeuksellista, että sitten tulee se positiivinen tulos. Eli sitten saadaan kuitenkin vapautettua siellä negatiivisella tuloksella suurin osa eristä myyntiin, mutta sitten jos tulisi tämmöinen positiivinen, niin sitten se pitää vielä vahvistaa tuolla maljamenetelmällä. Hyvä, no sitten päästään tähän MGS-puoleen. Ja tosiaan Tiina Karla tuolta meiltä on tehnyt nämä slaidit, että mä vaan nyt tässä teille esitän. Eli kuten mainitsin, niin MGS tulee lyhenteestä Next Generation Sequencing, eli se on vähän, onhan sekvensointi ollut aiemminkin, mutta tämä on nyt tämmöinen selvästi niin kuin tehokkaampi ja nopeampi ja helpompi tapa tehdä tämä asia. Ja tosiaan sekvensoinnilla yleisesti, niin sillähän tarkoitetaan, että määritetään siitä jostain tietystä DNAsta se nukleotidi, eli emäsjärjestys. Ja tässä MGS-teknologiassa niin on mukaan hyödynnetään myös tätä PCR:ää. PCR:stä on tullutkin enemmän sellainen, että se on mukana semmoisessa laajemmassa teknologiassa, eikä enää ehkä yksistään käytettävä. Ja tosiaan tätä MGS:ää käytetään lukuisissa eri sovelluksissa. Nyt keskityn tuohon ruokaturvallisuuteen, mutta on tosiaan myös syöpätutkimus, rikostekniikka, metagenomiikka, ja tämä tarkoittaa, että esimerkiksi jos haluttaisiin määrittää jonkun ihmisen mikroflooran kaikki bakteerit, niin se on, että tutkitaan niin kuin kaikki, mitä joku näyte sisältää. Ja no sitten voisi ehkä mainita vielä virusta ja bakteerien tyypityksestä, ja hyvänä esimerkkinä on nyt nämä koronavirukset, ja niiden, kun niitä tuli niitä eri variantteja, niin niitähän sitten just sekvensoitiin tälläkin menetelmällä, että saatiin aika nopeasti tietoa, että miten se on muuttunut. Sitten DNA-sekvensoinnin historiasta lyhyt katsaus, eli että vuonna 1953 tosiaan tuo DNA, se katsoi, josta rakenne selvisi, eli Watson ja Crick selvitti sen, niin siitä ei mennyt montaa vuotta, kun sitten ruvettiin jo aloitettiin jo työ DNA-sekvensoimiseksi, ruvettiin miettimään, että miten se olisi mahdollista toteuttaa. Ja sitten 1996 niin oli markkinoilla jo ensimmäinen tämmöinen automatisoitu DNA-sekvensaattori. Tässä mä voin nyt mainita, että kun itse tein gradua, niin mun gradun aihe oli se, että mä sekvensoin yhden geenin. Eli mä tein puoli vuotta työtä, että mä sain yhden geenin sekvensoitua. Tänä päivänä niin mä lähettäisin sen näytteen kaupalliselle toimijalle, joka lähettäisi sen mulle viikossa, ja se olisi siinä. Eli sen verran niin kuin on muuttunut. Et silloin se oli niin kallista, eli että se piti tehdä käsin. Ja se oli hirveän iso homma. Ja aina selvittää niin kuin pätkä kerrallaan sitä, että nyt mä selvitin näin paljon. Nyt tämän sekvensin perusteella mä suunnittelen alukkeet taas eteenpäin ja taas eteenpäin. Ja siihen meni puoli vuotta, kun nykyään se on ihan niin kuin näin vaan tehdään. Ja tosiaan sekin ehkä kuvastaa, että itse tämä on sitä ikä, tai näitä vuosia, kun minä olen syntynyt, niin sekvensointia alettiin miettiä. Ja nyt, kun te olette syntynyt, niin on ollut markkinoilla ja ensimmäiset tämmöiset MGS-sekvensaattorit. Eli tämä kehitys on ollut todella huimaa tässä viimeisen 20-30 vuoden aikana. Ja tässä on vielä toinen vähän samaa asiaa kuvastava. Eli tässä valkoisella näkyy
1800-luvun lopulta 1989 vuodelle asti erinäisiä tämmöisiä harppauksia tässä ihmisen genomiin tutkimiseen liittyen. Eli täällä on nämä Mendelin risteytyskokeet ja täällä on mainittu just toi PCR-tekniikan keksiminenkin ja niin edelleen. Mutta tässä on kuitenkin niin kuin aikajana yli 100 vuotta. Ja sitten tämä sininen on 13 vuotta. Eli tästä näkee, että 13 vuoden aikana on tapahtunut enemmän kuin edellisen 100 vuoden aikana. Eli tällä osa-alueella ja ihmisen genomin tutkiminen on kiinnostanut ja siihen on panostettu tosi paljon. Ja tässä on vielä, että mitä on maksanut ihmisgenomin sekvensointi. Eli täällä on ollut joskus 2000-luvun alussa, niin tämä on ollut siis 100 miljoonaa. Ja sitten kun nämä ensimmäiset MGS-laitteet tuli, niin se hinta saman tien romahti. Ja nyt jopa 1 000 dollarilla pystytään sekvensoimaan ihmisen genomi. Ja nythän markkinoilla onkin sitten tällaisia erilaisia kaupallisia tahoja, jonne voi kuka tahansa lähettää näytteen. Toki eihän nämä koko sen ihmisen koko genomia sekvensoi, mutta kuitenkin ne tietyt alueet, joiden perusteella pystytään just määrittämään, että mistä päin maailmaa on, sukujuuret kotoisin ja niin edelleen. Eli tästä on tullut kaupallisesti kannattavaa nyt, kun nämä hinnat on laskenut. No sitten mulla on tästä Thermo Fisherin omasta teknologiasta, jota kutsutaan nimellä Ion Torrent Next Generation Sequencingista. Ja tässä on niinku siihen nämä vaiheet, eli 5 vaihetta. Ensin eristetään se DNA, mitä halutaan sekvensoida. Sen jälkeen valmistetaan kirjasto siitä DNAsta. Sen jälkeen sitä sanotaan templatoidaan, eli monistetaan. Ja sitten kun se monistus on tehty, niin tehdään se itse sekvensointi ja sen jälkeen analysoidaan se saatu data. Mä käyn nämä läpi vielä tarkemmin, mutta tässä on nyt pääpiirteissä nämä eri kohdat. Ja tästä nyt voi päätellä, että tämä koko prosessi vie sellaisen joku 2-3 päivää. Yleensä ne yritetään ajoittaa sitten silleen, että tulee joku sellainen yliyön vaihe, jolloin sitten voi seuraavana aamuna jatkaa siihen, mihin edellisenä iltapäivänä jäi. Tosiaan ensin on se kirjaston valmistus ja siinä on niin kuin 2 vaihtoehtoa. Joko se sekvensoitava näyte tai se DNA, mikä siinä näytteessä on, niin se pilkotaan pätkiksi. Voidaan tehdä joko enzymaattisesti tai sitten ihan fysikaalisesti. Eli saadaan kattava otos kaikesta siitä näytteestä olevasta DNAsta semmoisena lyhyinä pätkinä. Ikään kuin saksilla vaan pilkotaan se pieniin palasiin. Toinen vaihtoehto on, että siitä sekvensoitavasta DNA-näytteestä ensin monistetaan tiettyjä alueita, niin kuin just alukkeilla ja PCR:llä. Että halutaan vain tiettyjä, siitä koko genomista tiettyjä alueita monistaa ja niitä sitten sekvensoida. Sitten tähän kirjaston valmistumiseen liittyy se, että niihin DNA-fragmentteihin lisätään semmoiset, puhutaan adaptereista, joita tarvitaan sitten noissa seuraavissa vaiheissa. Eli tämmöinen, lisätään vaan siihen DNA-fragmenttiin tämmöinen 50 nukleotidin mittainen DNA-pätkä tänne päähän. Ja sitten lisäksi niihin voidaan myös lisätä tämmöinen barcode-viivakoodi, jolla sitten taas pystytään sen sekvenssin perusteella tunnistamaan, että mistä näytteestä se on kyse. Eli jos lisätään barcode 1 esimerkiksi näytteeseen A ja sitten barcode 2 näytteeseen B, ja niissä on vähän eri sekvenssit, niin kun ne laitetaan yhteen putkeen ja sekvensoidaan, niin sen barcode-sekvenssin perusteella tiedetään, että tämä oli sieltä näytteestä 1, koska tässä on tämä. Sehän säästää niin kuin valtavasti kapasiteettia ja rahaa, koska jokaisen yksittäisen näytteen sekvensointi on kallista. Sitten kun ne tekeekin sen samalla kertaa, niin siinä säästää. Eli tosiaan se kirjasto tarkoittaa siitä, että on siitä yhdestä näytteestä peräisin oleva kattava otos niitä DNA-fragmentteja, joita halutaan sekvensoida. No sitten on tämä templatointi, eli sen tarkoituksena on monistaa jokaista sitä kirjaston fragmenttia. Päästään riittävän korkeaseen signaalitasoon sit itse siinä sekvensoinnissa. Ja tämä fragmenttien monistaminen tapahtuu tässä teknologiassa tämmöisien ion sphere partikkelien pinnalla, tämmöisiä pallukoita. Ja alunperin, kun niissä DNA-fragmenteissa oli se adapteri, niin se adapteri tarvitaan, että se kiinnittyy tähän. Tämä yksi fragmentti kiinnittyy yhteen partikkeliin. Ja sen jälkeen monistetaan tätä yhtä fragmenttia sen partikkelin pinnalla niin, että se on täynnä tätä yhtä ainutta samaa sekvenssiomavaa fragmenttia, tämä yksi pallukka.
Toki niitä on sitten näitä palloja miljoonia ja niitä fragmentteja miljoonia, mutta se lähtötilanne on se, että yksi fragmentti per yksi tämmöinen partikkeli. Ja sen jälkeen nämä partikkelit laitetaan tämmöiselle chipille, jossa on siis miljoonia ja miljoonia tämmöisiä pikkukaivoja. Ja jokaiseen kaivoon menee vain yksi tämmöinen partikkeli. Ja siis tämmöinen yksi chipi maksaa 5000 euroa. Mutta sitä voidaan sitten kyllä käyttää useammin kuin kerran, että sitä voi sitten, nuo pallukat voi sieltä vähän niin kuin huuhtoa pois. Mutta on siinä joku käyttöikä kuitenkin, että tämä on hyvin kallista vielä tänä päivänä kuitenkin tämä MGS kyllä. No sitten on lopuksi se sekvensointi. Eli siinä sitten, kun on noita partikkeleita, joilla pinnalla on yksi tommonen, noita fragmentteja, jotka on sitä yksivuosteista DNAta. Ja sitten sitä mikrosirua, missä on nämä kaikki eri partikkelit, ruvetaan huuhtelemaan eri nukleotideilla vuorotellen. Eli vuorotellen käydään läpi kaikki nukleotidit. Ja sitten jokaisen sen nukleotidilisäyksen jälkeen niin mitataan jokaisesta niistä miljoonasta kaivosta signaali, eli pH-muutos. Ja jos se nukleotidiliuseta siitä sirusta huudellaan, jos se pystyykin liittymään siihen fragmenttiin, eli tästä kiinni olevasta fragmentista löytyy se komplementaarinen emäs, niin silloin se kiinnittyy siihen niin kuin polymeraasin toimesta ja tämä vetyioni vapautuu, eli se pH muuttuu. Ja silloin se pH-muutos pystytään mittaamaan. Ja silloin tiedetään, että jokaisessa niissä kaivoissa, joissa se pH-muutos on tapahtunut, niin on ollut silloin se tietty emäs siinä fragmentissa. Eli näin käydään läpi niin kuin satoja kertoja huudellaan jokaisella emäksellä ja saadaan se koko fragmentti vuosta sitten sekvensoitua. Mulla on nyt, mä voisin kokeilla jännittävää, että toimiiko tämä mulla, niin mä voisin näyttää vielä tällaisen. Mä arvasin, että tässä ei nyt kuulu tämä ääni. Ehkä se. Mikähän tässä on? No, ehkä me vaan katsotaan tämä. Tässä on vielä niin kuin esitettynä toi vielä ehkä tälleen niin kuin visuaalisemmin, mitä mä äsken selitin. Eli tässä ensin näytetään vaan, että on näitä eri kokoluokan instrumentteja riippuen siitä, kuinka isoa kapasiteettia halutaan, kuinka monta näytettä halutaan ajaa. Ja just sitä, että toi on niin kuin tavallaan samalla lailla kuin digikamerassakin, niin tässäkin tavallaan se emäsjärjestysten antama tieto muutetaan digitaaliseen muotoon. Eli on se mikrosiru, missä on ne kaivot, niin se niin kuin tavallaan samantyyppisesti käsitellään tätä dataa. Ja sitten tässä on tämä just, on se ensin se, mitä lähdetään sekvensoimaan, nyt se on tehty pienessä fragmenteeksi ja nyt on monistettu sit sitä yhtä fragmenttia tuon yhden partikkelin pinnalle. Ja näitä partikkeleja on sitten tietenkin hirveän iso määrä ja sitten ne jaetaan siinä chipillä noihin kaivoihin. Ja sitten jokaisessa noissa kaivossa nyt tapahtuu se, että huudellaan sillä tietyllä emäksellä. Ja sitten jos se on oikea tai pystyy pariutumaan siihen juosteeseen, niin silloin vapautuu tuo vetyioni. Eli tuossa vielä on nyt se pH-mittaus tavallaan näkee. Nyt kun sinne on lisätty C:tä, niin tiedetään, että se oli se oli oikea emäs tässä juosteessa. Ja samalla lailla jatketaan nämä muutkin. Eli tässä kohtaa nyt löytyy se sytosiini, jolle löytyi toi vastin emäs, niin vapautui protoni. Sitten kun huudellaan tymiinillä, niin ei tapahdu mitään, koska ei löytynyt sitä vastinemästä. Samoin guaniinilla, mutta nyt sitten kun tulee adeniini, niin sehän sitten taas pystyy pariutumaan noiden molempien kanssa, jolloin myös se pH-muutos on sen verran isompi, että pystytään tunnistamaan, että nyt sinne meni kaksi adeniinia kiinni, eli kaksi vetyionia vapautui. Eli tällä lailla sitten tavallaan tehdään tämmöinen jättimäinen analyysi, niin saadaan ne kaikki partikkelit sekvensoitua. Ja tämä kuvastaa vaan sitä nopeutta verrattuna muihin teknologioihin. Eli se siitä. Voidaan mennä takaisin tänne.
sitten tosiaan sitä sekvensoidia dataahan on sitten ihan valtavasti, kun on niitä 150-300 nukleotidin muodostumia sekvenssejä, kun ne fragmentit on sekvensoitu. Eli kun se DNA-näyte on ensin fragmentoitu, niin sitten jokainen näistä on sitten ollut sen partikkelin pinnalla ja sekvensoitu ja saatu tällaisia lyhyitä sekvenssipätkiä. Ja sitten ne pitää vielä osata yhdistellä pitemmiksi jaksoiksi. Niistä löytyy siis sellaista overlappäävää sekvenssiä, joiden perusteella sitten se softa tai se laite osaa suoraan yhdistää nämä eri fragmentit ja tehdä siitä sitten tällaisen yhden yhtenäisen sekvenssin. Tämähän on sit niinku, vaatii ihan valtavaa prosessointikykyä niinku tietokoneelta ja muuta, että se on tässä se suurin niinku, haaste saada tämä toteutettua. Ja sitten datan käsittelyynkin on olemassa tosiaan erilaisia ohjelmistoja, että ei tarvitse olla mikään bioinformatiikkakuru osatakseen näitä tehdä. Ja sitten tosiaan on vielä näitä eri DNA-sekvensointilähestymistapoja, eli joko koko genomin sekvensointi, eli halutaan just määrittää koko sen jonkun elävän organismin genomi, ja kaikki DNA, mitä se sillä on. Ja silloin se vaatii tietenkin tosi paljon tietoa ja käsiteltävää dataa, ja myös aikaa ja resursseja. Ja sitten tähän liittyy myös sit näitä eettisiä kysymyksiä, että jos esimerkiksi jossain potilasdiagnostiikassa sekvensoidaan enemmän kuin mitä itse sen potilaan hoito vaatisi, niin saako sitä dataa käyttää muuhunkin vai ei. Ja sitten ehkä sitten suositumpi on kuitenkin tämä kohdennettu sekvensointi, jossa keskitytään tutkimaan sitten vaan sellaisia tiettyjä rajattuja alueita siitä genomista. Eli siinä sitten hyödynnetään jo olemassa olevaa tietoa, että jos tiedetään, että vaikka bakteerit saa eroteltua, kun se katsotaan tiettyä geenin, tiettyä sekvenssiä, niin silloinhan kannattaa vaan käyttää sitä, turha sitä kaikkea muuta on siitä sekvensoida. Ja sitten suunnitellaan vaan ne alukkeet niin, että saadaan ne tutkittavat alueet monistettua ja sekvensoitua. Eli esimerkiksi bakteereilla on tämmöinen 16S-ribosomaalista DNAta koodaava geeni, joka on kaikilla bakteerilajeilla hieman erilainen. Eli sitä käytetään sitten just bakteerilajien, kun halutaan selvittää, mitä bakteerilajeja jossain näytteessä on, niin silloin kohdennetusti monistetaan sitä geeniä ja sitten tutkitaan, mitä bakteerilajeja niiden perusteella löytyy. Eli se siitä. No sitten vielä tämä viimeinen aihe on tämä, sitten, missä tätä enimmäkseen käytetään, just tätä MGS on ruokaväärennökset. Eli tämä on lisääntynyt huimasti viime aikoina, nämä tämmöiset erilaiset ruokahuijaukset. Että ehkä 10 vuotta sitten oli tuo hevosenlihaskandaali, mikä ehkä oli semmoinen, joka herätti myös toimijat niin kuin ruokamarkkinoilla niin kuin tajuamaan, että tämä tulee olemaan ja kasvava ongelma. Eli tosiaan naudan lihaa oli sinne oli sekaan laitettu hevosen lihaa ja myytiin naudan lihana. Siitä tämä lähti liikkeelle. Sitten vuonna 2013 on tuossa toinen esimerkki Kiinasta, jossa karitsan lihana myyty liha sisältäisikin rottaa, minkkiä ja kettua. Ja sitten yksi esimerkki on myös tuo Britanniasta, eli oregano, mitä myydään niin kuin pitsan päälle laitettavaksi, niin se saattaakin sisältää olivipuiden tai hasselpähkinäpensanlehtiä tai jopa heinänkortta. Eli jos ajattelee, että se vaan riittää, että se näyttää, että se on oregano, niin kuluttajia kuvitellaan, että voi huijata sillä. Ja tässä on vielä lukuisa määrä muita erilaisia esimerkkejä, eli mausteita monesti niin kuin vähän jatketaan, eli niihin lisätään sahanpurua, jauhoa tai tärkkelystä tai jotain halvempaa maustekasvia. Ja sitten arvokkaita kalalajeja korvataan halvemmilla, eli esimerkiksi on nämä tämmöiset pangasius ja tilapia, niin niitä myydään, että ne olisivat jotain kalliimpia kalalajeja. Ja sitten sian ruhonosissa on tarjoutu mustekalana ja naudanlihatuotteet sisältää hyvin, tai jossain tutkimuksessa sisälsi 85% sianlihaa, tai 85% tapauksista myös sianlihaa ja 35% hevosenlihaa. Ja sitten tuotteita, joita on myyty sinievätonnikalana, niin jopa 2% niistä oikeasti sisälsi sinievätonnikalaa. Ja sitten myös on 10% tietyissä tutkimuksissa havaittu, että äidinmaitonäytteessä oli lehmän DNAta, eli nekin oli laimennettu kaupan maidolla. Ja sitten oliiviöljy lisätään usein edullisempia öljyjä
soijapalmu maistaa aurinkotukkaöljyä. Ja sitten tässä on vielä Kanadasta pari esimerkkiä, jos ekassa on tutkittu 177 myyjää ja ravintolaa. Ja niissä todettiin, että 52% ravintoloista ja 22% myyjistä, niin kala ei ollutkaan sitä, mitä tuoteseloste antoi ymmärtää, kun tutkittiin se sekvenssillä. Ja sitten tammikuussa 2014 tapaus Britanniasta, eli intialaisen ravintola-asiakas sai anafylaktisen kohtauksen syötyä pähkinän sisältävää ruokaa ja kuoli. Ja syynä oli se, että ravintoloitsija oli käyttänyt mantelin sijaan halvempaa raaka-ainetta, missä oli myös pähkinää. Ja tässä nyt tosiaan voidaan käyttää sitten tätä sekvensointia hyväksi, eli sillä voidaan sitten, kun sekvensoidaan sen kaikki näytteen sisältämä DNA, niin sieltä voidaan sitten tunnistaa esimerkiksi just sen sisältämät kasvi- tai eläinlajit. Ja tässä päästään just tähän eroon, mikä on niin PCR-menetelmällä ja tällä sekvensoinnilla. Et PCR vastaa niin aika spesifisesti tiettyyn kysymyksiin, että sisältääkö näyte hevosen lihaa, sisältääkö näyte porsanlihaa, sisältääkö näyte E-kolia tai salmonellaa. Eli tavallaan etukäteen pitää jo määrittää, että mitä me halutaan sitten tutkia ja suunnitella ne alukkeet ja tehdä siitä sen menetelmästä sellainen, että se tunnistaa ne. Mutta sitten tämä sekvensointi vastaa laajemmin kysymykseen, että mitä näyte sisältää. Eli se kertoo kaiken, mitä se näyte sisältää. Toki siinä on sitten, pitää muistaa, että jotta se näin tekee, niin silloin pitää olla tosi laaja tietokanta, mihin on tallennettu kaikkien mahdollisten elävien organismien sekvenssi. Eli tähän perustuu siihen, että se sekvenssidata verrataan sinne olemassa olevaan niin kuin sekvenssipankkiin. Ja sieltä sitten, kun löytyy se, se on hitti, eli millä organismilla on se sekvenssi, niin sitten saadaan se tulos. Että jos on joku ihan tuntematon kasvi tai eläinlaji, mitä ei ole siellä geenipankissa, niin tokihan sitä ei silloin tunnisteta. Mutta tässä on nyt esimerkki tämmöisestä, että on tämmöinen kalatestikitti, ja sitten tämä barcode on vähän sama kuin näyte, eli tässä on 7 eri näytettä. Ja sitten on, näkee, että mitä eri lajeja sieltä on sitten tunnistunut tällä testimenetelmällä. Eli joissain näytteissä on vaan sitä tiettyä yhtä kalaa, mutta sitten täällä on esimerkiksi tämä näyte 2, niin siellä on lukuisa määrä erilaisia kaloja, ja hyvin harva nämä kaikki on siellä tuoteselosteessa. Eli sitten sinne on vaan lisätty jotain ajateltu, että ei kukaan kuitenkaan mitään huomaa. Jep. No sitten, mulla olikin tässä jo kaikki. Onko teille tullut mieleen jotain kysyttävää?